Mutta tämä toinen asia, mikä minä nyt oikein halusin sanoa. Ja nyt tästä epoksesta. Että jos sanon, että Ranua on yksi ensimmäisenä, joka kävi minusta tuntui nykypäivisinä silminä katsomaan Kalevalaa. Siksi, että Kalevala ei saa elvyttää semmoisessa, miten se on syntynyt. Ei kukaan jaksa kuunnella 2 tuntia tämmöistä laulua. Yleisö juoksee ehti paikalla meitä pois, kun me vaan otetaan käsistä kiinni ja käymistään laulamaan. Minä siis ymmärrän, että se pitää säilyttää, mutta nykypäiväinen ihminen ei jaksa näin katsella, kun 1800 sieltä syntyy. Siis meidän piti löytää se kieli, mikä antaisi tietää, että Kalevala on nykypäiväinen ilmiö. Ja minä haluan, että siis kiitos paljon Inkerille ja teille kaikille, ne jotka uskoivat ja uskalsivat tehdä tätä työtä, niin meille oli helppo sitten etsiä. Olemmeko oikealla? Minä en tiedä, mutta minulla on sellainen tunnelma, että jossakin vaiheessa me oikein osaamme tehdä työtä, että se justiis antaa ilmiön tämä nykypäivälle katsomus tähän Kalevalaan. Ja kun vielä, miksi me olemme oikeassa siksi, kun kuitenkin se laini pikkusen tämä meidän siis tämä koko homma, että Karjolaki pyysi, siis me ei siis täällä synnytettiin se. Ja sitten vasta vietiin siihen suurin kaupunki, ei päinvastoin. Jos minä aloittaisin Petroskoista, minulta ajettaisiin helvettiin. Sanoisin, mene sinä tästä, emme käy tämmöistä katselemaan, se meille ei tarvitse. Siis minä ymmärsin sen heti paikalla siksi, että kaikki mitä minä löysin, minä aina aloitin pienistä kylistä. Ja sitten vasta toin kaupunkiin. Siksi minä olen vielä 1000 kertaa kiitollinen tänne Ranualle, joka antoi mahdollisuuden siis tehdä tämän työn, jonka minä nyt aloitin ja joka jatkuu. Ja minä koko ajan itse yritän tehdä parempaa ja parempaa. Ja nyt yksi kysymys, jota minä en voi olla sanomatta. Se on vissi kai semmoinen riitellinen, tai miten minä sanoisin kysymys. Että he tekevät, heidän kamhun peijäiset on heidän juhla. Ei meillä ole juhlaa. Meillä on esitys. Ymmärtäkää, se on 2 eri ilmiötä. He elvyttävät juhlaa, a me esitystä. Me Kalevalaa. Että minä hämmästyneen kuulen, että me juhlaa. Ei, meillä on esitys. Karhun peijäiset esitys. Me elvytetään Kalevalaa ja he elvyttävät oma juhlaa. Se on aivan eri asia. Että jos he ovat, sanotaan, aivan aidolla tiellä ja aivan oikein tekevät, mutta oikein teemme mekin. Ei tarvitse meitä verrata. Siis minä ymmärrän, että riimit, rituaalit voivat mennä samaan siksi, että epos on syntynyt silloin, siis 1200 meillä, suomalaisilla, silloin kun kansan siis oma tunto oli oikein korkealla tasalla. Silloin se vasta voikin syntyä epos, koska ihmiskunta ymmärtää, että me olemme suomalaisia, me olemme karjalaisia, niin sille se sankarilaisuus, se sitten se kaikki mitä kuuluu meidän elämämme, meidän suomalaisille, karjalaisille, se on eposessa tämä ajan. Ja nyt sitten vielä yksi oikein semmoinen ajatus tämä, että nyt minä olen varma, että ainakin me Karjalassa olemme ohi näissä juhlissa siksi, että juhlat meillä jo elävät. Me aloitettiin, mutta jo joka puolella, joka ryhmä on juhlien mukana, tekee työtä, kaikki me teemme. Mutta vielä siis omaa eposta. Harvoin kukaan käsittelee. Ja se on seuraava sivu meidän kulttuurissamme. Ei vaan meidän siis Kalevala ja Kantereta. Se kuuluu Slovapalku Igorjevi. Se kuuluu Odysseja Iliada. Se kuuluu Pest Aralandi. Pest Asidi, Amajom Sidi. Siis kaikki epokset kohta tulee eteen. Sen minä olen aivan varma, että voilta me aloitimme, mutta kohta, no sääli, että kuolen vielä. Sääli, että saa tietää tämmöistä asiaa. Mutta nuoret siellä, ehdottomasti, joo sinä olet siellä. Että olen varma, että nuoret ehdottomasti käyvät tutustumaan epoksen toisiin maihin. Ja mitä varten se on oikein tärkeää?
Meillä on oikein ankara maa nyt. Me niin paljon taistelemme. Me niin paljon vihaamme toinen toistaan. Meillä aina tapellaan. Meillä aina tapetaan. Meitä ryöstetään. Ja mulle minä luulen, että se oikein paljon liikkuu siitä, että me emme tunne toinen toistamme. Me huonosti tiedämme. Että sanotaan, no joo, folklori. Mutta folklorin takana olen minä, ei sankari. Ja epoksen takana on sankarit. Niin minä ymmärrän, että no katsokaa mitä me olemme. Katsokaa minkälainen meno on Aino. Miten kipeä on Kullervo. Miten sankarillinen on Ilmarinen. Kuinka taitava on Väinämöinen. Katsokaa meitä, minkälainen kansa me olemme. Niin voi olla, että te ette koskaan nosta meille kättä. Siis meitä vastaan. Että jos ojatkin, niin aivan ystävällisesti. Että minä olen varma, että jos me tutustuisimme ennen venäläiset ja suomalaiset, voilta sitä sotaa ei olisi, mikä oli meidän välillä silloin. Että ainakin, jos me nyt käymme tutustumaan, sitä enempää ei tule sitä sotaa.